Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen JM ja tervetuloa spesiaalivideon pariin. Elikkä tosiaan 700 tilaajaa on tullut nyt täyteen tässä jonkun aikaa sitten. Ja olin luvannut siihen ihan muutaman pikkujutun tai pari pikkujuttua. Elikkä ensinnäkin tuon, että Five Nights at Freddy's striimaan sen jossain välissä loppuun. Mun pitää löytää semmonen sopiva aikarako, kun mä sen teen. Ja sitten toinen oli, että Q&A, eli vanha kunnon kyselysessio, koska viimeksi kun mä tein Q&A, niin siitä on niin kauan, että tässä välissä on ehtinyt tulla uusia tilaajia, joilla olisi varmasti jotain, jota haluaisivat kysyä meikäläisestä. Meikäläisen kanavan toimintaan liittyen tai meikäläiseen liittyen. Mä linkkaan tuon vanhan Q&A-vastausvideon tähän pätkikseen, niin voitte sitten käydä katsomassa sieltäkin, että minkälaisia kysymyksiä on aikoinaan kysytty ja miten mä oon niihin vastannut. Ja joihinkin kysymyksiin tosiaan voi tulla nykyään täysin erilainen vastaus, joten niin kannattaa sitten tosiaan miettiä. Mutta ennen kuin rupeatte naputtelemaan sinne kommenttiosioon noita kysymyksiä, mitä mä sitten tuun vastaamaan myöhemmin, niin täytyy tehdä ihan muutamat säännöt tähän liittyen, että tää niinku helpottaa sekä mun hommaa sitten, että myös niinku antaa teille vähän semmosia niinku selkeitä rajoja, että te pystytte niinku, tiedätte sitten, että mitä kysytte, että heitä ihan mitä sattuu. Elikkä ensimmäinen sääntö on, että vain 3 kysymystä per henkilö, elikkä laitat sinne kommentteihin niitä, niin laitat niinku kysymyksen 1, 2 ja 3, ja mä sitten vastaan niihin. Ja sitten toinen sääntö on itse asiassa vanhastakin Q&A-videosta, että yrittäkää välttää noita samoja kysymyksiä, elikkä ennen kuin rupeatte kirjoittamaan kommentteihin noita kysymyksiä, niin kattokaa kommenttiosiosta, mitä muut on mahdollisesti jo siihen mennessä kysynyt. Elikkä jos meinaatte kysyä samana, kun joku toinen on jo kysynyt, niin sitä ei sitten vaan niinku uudestaan lueta. Ja sitten kolmantena on, että ei mitään tämmösiä top X-kysymyksiä, elikkä niin kuin jotkut tykkää varmaan laittaa näitä tämmösiä, että hei, kerro top 7 tai top 10 pelissä ja näin poispäin ja tämmösiä niin kuin juttuja, niin näihin mä en tuu vastaamaan, jos näitä löytyy, että mä sanon nyt suoraan, että ei top X-kysymyksiä. Ja sitten neljäs sääntö, että ei sellaisia kysymyksiä, että koska taas tulee sitä sarjaa ja sitä sarjaa, koska niitä tulee muissakin videoissa jo kuulee niistä ja jotkut laittaa mulle vaikka Steamissäkin esimerkiksi viestit, koska tulee taas tätä ja tätä sarjaa ja näin. Kun joskus mulla on selkeät kuviot, että mitä videoita mulla tulee milloinkin, mutta ei aina, joten ei niinku mielellään näitä kysymyksiä, jotka niinku liittyis niinku uusiin videoihin tai sarjoihin, koska mä en tuu niihinkään sitten vastaamaan lähinnä sen takia, koska mä en osaa sanoa suoraan, että milloin tulee, koska mulla voi vaihtua suunnitelmat ihan niinku suoraan lennosta. Ja viimeinen, elikkä viides on sitten tuo, että kysymykset liittyä nimenomaan meikäläiseen tai meikäläisen kanavan toimintaan tai kanavaan ja niin kuin meikäläiseen niin kuin YouTubettajana tai vastaavana, että niin kuin ei kuitenkaan mennä mihinkään ihan hirveän henkilökohtaisiin kysymyksiin. Mä tietenkin oon itse siinä vaan arvioimassa, että mikä on henkilökohtaista ja mikä ei, että sit jos tulee kysymys, jonka mä koen henkilökohtaisena, vaikka se ei vaikka ole toisen mielestä, niin sit mä vaikka vastausvideossa sanon, että tämä on sen verran henkilökohtainen kysymys, että mä en tuu tähän vastaamaan. Aikaraja voisi olla, että 12. lokakuuta, eli ennen syyslomia, niin ois sitten aikaa laittaa näitä kysymyksiä, ja sitten mä syysloman aikana väkerän sitten ton vastausvideon, ja kun mä oon sen vastausvideon tehnyt, niin mä laitan sen sitten tubeen ja näin. Kyllä. Mutta siinä oli tämä video. Voitte nyt sitten tosiaan lähteä niitä kysymyksiä naputtelemaan sinne. Ja meikäläinen siirtyy tästä taas sitten muihin juttuihin tässä nytten, mitä pyörittelen, niin
me palataan tuossa sitten seuraavan videon parissa, joten se on morjens.